kaikki raajat talolla. Melkoinen koitos. Meillä on työvoitto. Gordon? My God, how did you get here? And when? What's wrong? My dear, I had given up hope of ever seeing you again. I was afraid we might not make it either. I think the teleport exploded just as we were porting out. Indeed it did. And the repercussions were felt far and wide, but that was over a week ago. What do you mean? Oho. Gordon and I were just there a minute ago. Fascinating. Yep. We seem to have developed a very slow teleport. This suggests that äskeinen kohtaus tapahtui viikko sitten. A week? Me meni viikko teleportata, eli. A great deal, my dear. Hui saak. The struck at Nova Prospect was taken as a signal to begin the uprising. But what about my father? Well, that is most troubling. According to the Vortigaunts, he is a prisoner at the Citadel. We've got to get my father out. Barney has been leading a push with that very aim in mind. And another of your friends arrived several days ago. Dog, you made it! Good boy. Tosi turvallista. Okay. See? It's not all hopeless. I wish I shared your optimism, Hunter. Doc, come in, are you there? Hey, Doc, are you there? Yes, Barney, and I'm no longer alone. Alex and Gordon have just arrived. Well, man, that's good news. I almost gave you guys up for lost. We're planning to set up a staging area for attacking the Citadel. Gordon and Doc can head your way. I want to get Dr. Kleiner somewhere safer. Then I'll meet up with you. I'll take all the help I can get. Aw, crap! Incoming! Go on, get going! Okay, Gordon, you heard him. I'll catch up with you as soon as I get Dr. Kleiner settled. Just a minute. I can't leave without Lamar. Oh, no. Where did she get to? Go on, Gordon. I'll take care of this. Onko puvut ladattu? Gordon, take care of yourself out there. Joo, tällä vissi on first aid. Dr. Kleiner, there's really no time. Ouch. Toi tuli päälle. Tämä ei mitään tehdä. Semmonen pieni kapina järjestää. Tai se kapina on jo, mutta ne tarvii meidän apua. Joo, päästään taas räiskimään. Jaha. Mutta meillä on kaveri nyt. Onneksi meillä on koira. Aha. Oikealla kompine APC. Koira hoit. Oi itse. Nice. Suoka. Nice. Tästä ei tehdä mitään. Koira hoitaa. Kätevä oven avaaja. Kiitos. Nice. Mitä? Mitä vittu tossa? Hoppereita. Onks noita miinoja? Joo. Mä pistän granaatin sinne. Joo. Okei, haluatteko te hyvät vai huonot uutiset? Huonot uutiset on se, että tää täytyy purkaa työntämällä flippeni tohon reikään. Tai sitten ei osu niihin. Hui, vittu, mä kohta lagaan sinne. Hui saakeli. Mä oikeesti satan vahingossa mennä tonne. Mä räjäytän. Astukaa taaksepäin. Joo, ei vaikuttanut. No, se on.
Kiitoksia. Kiitän. Kiitos tästä uhrauksesta. Etän tuohon Ramille huolit tuossa, että tässä muuten. Ah, niin joo. Ole vaan noin luodit tuosta. Hei, näitä pystyy, tällä pyssyllä pystyy... Mitä? Näitä pystyy tällä Gravity Gunilla purkamaan. Tää on kumoks tää medikki? On medikki. Oh shit! Parakaa palavia asioita. Ui, mikä toi on? On mun omaa vaikus. Oletteko ikinä lukeneet sellaista tai katsoneet sellaista TV-sarjaa kuin Tripodien aika? Ei kuulosta yhtään. Tripods. Ei vittu mä lagaan. Ei vittu mä lagaan. Ne tiputtelee varkaan, ne tiputtelee totta. Tulee mieleen maailmojen sotakin tosta. Aika lailla. Joo, vähän samantyyppinen. Aika lailla. Jotenkin vähän. Sen tuuretti siellä edessä. Hei, tässä sinä tuurettia päin. Siinä on metalliverkko tiellä. Ai, sieltä tulee... Aa, sieltä tulee ihan sikana. No kätkö muuten tuossa vieressä vajassa. Täällä on joku vähän tyysistynyt TV:n eteen. Tämmöstä, niin. Ton tyypin naama. Joo, tällaista telkkari tekee meidän lapsille. Mä muuten menetin jostain syystä kaikki. Mä pilkoin vesimelaanit. Joo, mä menetin muuten mun kaikki aseet melkein. Pilkoin tänne vesimelaanit, voidaan syödä. Okei. Okay. Mä haluan heittää Nikolaa paistinpannulla. Noin, nyt täällä on ainakin siivottu täällä. Me vaan pistettiin jostain syystä tyypin asunto remonttiin. Täältä kuuluu kombin ääni. Ykkäkki me otti paljon ne HP-tä. Täällä on First Aid Station.
No vasemmalla on oviaukko talo. Sitten kannattaa käyttää barrikaadin vasemmalla puolella. Joo, koitetaan päästä sinne. Jes, ylös vaan. Tätä joo, tästä. Jes, hyvää työtä. Valin. Hei, hei, kuoli. Säkin kuolit, joo. Sorry. Joo, se tuli kulman takaa. Flyppeni johtaa joukot voittoon. Joo. Sopulilauma tulee Flyppenin perässä. Tää on vähän niinku me pelasin silloin, tottiin silloin tota noin, niin... Half-Life 1:stä tota noin niin Sven Kooppi pelattiin. Niin se lakaa se. Discordin päällä, niin tää on ihan samanlaista nyt. Here, have a medkit. Se on varmaan muistinvähyydestä johtuva. Niin mukana. Yes. Joo, mukana. Nikola pysy siinä. Ei se, se ei ollutkaan maalipurkki. Voi itse. Muuten vaan pohjan pidellä, Nikola. Manhacki. Aha, niitä aika paljon. Tuli vaan yks. Yks niinku haukuttaja, sit oli joku 5 tai 6 lisää. Joo, ihan loistava. Joo, kun on semmonen ansa. Jep. Yks tulee takaa. Niin tulee 1 000 000 takaa. Nyt kannattaa... Oh shit. HP:tä missä? Täällä on ainakin, täällä on merkitty. Tripodi ylhäällä. Okei. Okay. Alright. Niin, jos se pitää nyt puolustaa sitä. Joo. Takaa tulee.
Ouch. Oh no. Mm-hmm. Taas sitä horde-moodia. Heksi takana mänhäkki. Takana on mänhäkki. Voi paska. Mikä on? Tämperin horde-moodi on vähän niinku tossa ykkösessä on tasoitettu. Ei voi paeta. Sitten oli paljon. Räjäytän vasemman reunan. Voisi granaatin aika olla. Joo, pystyykö joku muu hoitamaan? Mä oon aika hyvä shotti tässä nyt. Mä oon hoitamaan. Joo, sama. Mun takana on myöskin manhäkki. Joo, mun takana on kans. Nyt tulee iso löysi. Kuolin. Olen elossa. Mä kuolin kerran. Se oli vähän jännä. Okei, radioaktiivinen järvi. Sä tykkäät tästä. Joo, sinne ei kannata mennä. Joo. Joo, ei noin. God.
Ja mä en osaa mennä, kun mä lagaan niin vitusti. Luulitte, että Half-Life 2 ei ole näitä näin? Kyllä on. Joo, onhan tässä näitä vähän. Vähän, ei niin paljon kuin tässä ykkösessä. Finally, changes in the rakennetaan vaan siltaa. Takaa ottaa näitä. Siinä täytyy just keskellä siinä pyöreessä. Aha, nää hajoilee. Eikä. Parakatte kaikki puolet. Pora, sun takana on zombi. Sun takana. Sä vaan tipuut viimeinen elos. Mitä? Mihin mä synnyin? Mitä? Tää on tässä. Zombie. Cover me while I reload. Tästä auton päälle pääsee aika hyvin. Joo, mä keräilen täällä siitä näitä. Siitä vaan hyppää tota. Näin. Siitä vaan auton päälle. Siitä pää seuraamaan. Where to go? Well. No, tää varmaan spawnaa. Mä luulen, että spawnaa tähän viereen. Jees. Näistä, joo, kannattaa kerätä kuolleiden kaverien puvunakkuja. Se oli oma. Ups. Mitä vittua? Henksi tykkää tosta ominaisuudesta. Joo, tykkää vähän liikaa. Toi on kyllä hyvä. Sometimes I dream.
zombi, joka on tulossa. Melkoista. Vähän niinku Postal, missä peli Postal 2. Ootteko ikinä pelannut Postal 2? Mikä? Postal. Aa, ei kuulosta tutulta. Aa. Sitten jo, jossain vaiheessa täytyy haastaa sut pelaamaan sitä. Onko se kauhua? Ei todellakaan. Miina, paraka. No, tuli penisekos. Jaa, mä en sit tiedä, tuli kuulu. Joo. Siis miksi se... Tää on niinku niin vitusta oikeesti. Missä seuraava? Eikö niin tässä on tämmönen? Jos siihen tulee, ei kannata mennä. Joo, en mä siihen tahallaan mene. Se on täällä yhteys. Laki heittää siihen aina. Sitten tulee kuuma paikka. Mä niinku Petra luistelen koko ajan. No. Kyllä niin jäljessä, että mä luistelen koko ajan. No, täällä on kombine vs. zombit. Kupa me autetaan? Mä oon kombineen, koska toi on zombia niin vitusti. Sinne muutama granaatti, noin. Muutama hirveesti kylvetty. Superpallo. To Hell Station the mood kit. I had a feeling I'd find you here. I've got Dr. Kleiner in a safe spot. Now we can join up with Barney. There's a command center downstairs. I'm hoping to find information about generator locations. Ready? Let's go. Aluksi on vähän taas pistänyt näitä kombineja, Pino. Tulee. What? What's the...
Combine shotgunner. Okei, okay, niin tulee ihan vitusti. Ne on, joo, ne on aika pahoja, ne tulee ihan viereistä. Boom. Okei, okay, mä menin katon haulikkoa vastaan, niin se ei ole maukkaan kannattaa. Joo. Okei, okay, mä otan pasemaan, mä saat oikein olla ja nyt kaasulla sisään. Ja... You take that door. Otti Vandel. Aluksi on kaatoryhmä. Mä oon huonossa hapessa. Vihollisia. Jaha, sitten horde-moodia. Tähän sieltä tulee. Manhäkki. Sivusta tulee. Henksi. Nyt mä menen taloon, niin tota respaatti. Ihan hyvä. Pitääkö aluksinkin selvitä hengissä? Kyllä. Totta kai. Meni teepon. Raagranaatteja. Okay, granaattia. Ouch. Tämä on tämmönen pullon kaverassa. Joo, tää toimii kyllä. Se pitäisi jotenkin saada. Mä en tiedä mihin se pitää niinku tarkalleen. Okei, okay, nyt se... Nyt... Ja juokse portista. Portista. Ulos vaan portista. Juokse vaan. Juokse. Okei, me ollaan tuttu takaa. Tässä oli joskus silta. Oho. Parkoura. Parkoura. Juu. Ai. Me halutaan, että toihan olisi vaan voinut parkourata ton muuri ylittää. Eihän siinä olisi tarvinnut olla. Hevsuitissa. Hevsuitissa. Oi et. Lyy.
Ei. On se melkoinen se aluksi. Mäkin tulin sinne, mutta mulla ei ole mäntleä tässä, että näin pelin kehittäjät ei mennä mulle mäntleä, niin mä en voi tulla valita. Eikä Warrunia kana. Joku kaappassa. Nyt se kuolee, se lentää sille. Ai joo. Ui! Ei! Alyx, ei! No! Ei minun naiseni. Ai Sidon. No voidaan meistä kilpailla. Meitä on tässä kolme. Meidän pitää vähän tota arvalla, kun kivisakset paperi kukaan saa. Miten se on sit, missä vaiheessa peliä me ollaan? Mä en oikein muista, mitä tässä seuraavaksi. Tää oli loppupuoliskolla tätä näin niin kuin peruspeliä. Sitten siihen on vielä ne episodit päälle. Mm-hmm. Mä en häkseen. Siinä oli yksi, mä ammuin sen ja sit tuolta ylhäältä tippui varmaan 5 niitä lisää. Joo. Semmonen ansa. Miten mulla loppu haulikosta luodit? Niinku pitkään aikaa. Ei ollu lopussa. Ooooooo, tuli tonne! Cover me while I reload. Tää kirjoittaa toi kaipu toi. Mikä mä ammuin? Mikä toi oli? Se SMG:ssä joku kaksois. Joo, se on granaatti heti. Joo, se on granaatti se. Aa, se on vähän herne pussilta. Ai, kuolin. Hyväs. Oli semmonen rami laittoo, okei. Okay. Sniperi. Oli semmonen rami laittanut ton Reddit 2 niin uploadaamaan vasta marraskuussa. Joo, se tulee silloin ulos. Okei. Okay. Hui! Pelottavaa. This before it'll be okay. Reilu. Mun tyyppi sanoi, että I'm not gonna even tell you what that reminds me of. Mitenköhän tässä pitää vaan juosta jotenkin. Boostilla. Saiskaan Gravity Gunilla vähän suojaa just jollain. Ai, tässä on mulla muuten risti tulessa. Tuolla on toisella, risteävällä kadulla on päässä kanssa. Joo, siellä. Joo, mä pelaan ihan just. Joi. Ai perkele. Mä pysyn täällä takana, niin Nikola pääsee respaan. Niin. Pain. Pitäis palaa rami. Joku jaa. Get down.
pistää sitä nyt. Taas puukia. Tää on varmaan hiileen. Kato, se on vielä osa. The rest of them headed upstairs. They took their chances with the snipers. Stand by. I guess they're still up there. Ei. Varmin sä tunnet. Zombia tulee muuten aika paljon. Matalana. Miten savukranaatteja? Granaatteja on täällä. Ouch. Onko sä eri lues sinne? Oi. Over here. Joo, tossa ylhäällä. I can't move. These snipers got me pinned down. Riittävän läheltä heittää, niin... Oi, melkein se. Siitä kun heität, niin vähän... Oi, vähän alemmas. Mitä? Se kiimpas siitä kaiteesta. Oi, osuin! Hyvä. Mä osuin tänne täällä näin yhteen. Noi. Jes, siinä. Tami sai pari. Hyvä. Täällä on turvallista. Onko kaikki tapettu? Ei. Tuolla on vielä yksi. Teki suoja heittää tuollainen vasemmalle granaatti. Mikä spawni? The word. Oi, Rami sai yhä. Gordon, take out these snipers, would you? Okei, okay. Ei pitää. Yes. Yhden sain. Loistavaa. Siis hetkinen niinku... Totalitaristit on etenkin alieniden kanssa tekemisissä. Joo, siis eli tässä oli Half-Life 1 kertoo 8 tunnin sodasta, eli maapallo vallotettiin. Me hävittiin. Mhm. Joo. Okay. Ja Konpine on niin kuin alieneen johtama ja Breen on niiden edustaja, tai siis ihmisten edustaja. Sanoa, että me sentään teimme sen kokeen täysin turvallisuusvastaavan hyväksymällä tavalla. Totta kai. Työturvallisuusvastaava antoi luvan, niin... Kyllä, siellä on lopullinen vastuu tästä hommasta. Tuo vähän vaarallinen toi sun superpallos. Se on loinen. Ouch. Se kiipas sun taakse se granaatti. Open this up. Nyt tää menee jännäksi. Pikku liian. Mitä vittu? Uh-oh. Drop ships. They'll be coming
Flapsis. Se tulee eliitteen grantteja ja... Jep.